työhyvinvointi syntyy paljon motivoitumisen ja erityisesti sisäisen motivaation kautta ja itse työssä. Yksi iso asia on miettiä oman työnsä merkityksellisyyttä. Sitä me tehdään liian vähän työyhteisöissä ja työpaikoilla, että miksi me oikeastaan työtä tehdään ja mikä on se iso asia siinä työn tekemisessä. Esimerkiksi siivoojan työ on erityisen merkityksellistä, mutta sitä ei välttämättä ihmiset mieti. Tärkeää on toki palauttava vapaa-aika, riittävä lepo, se, että malttaa laittaa työtehtävät syrjään ja tunnistaa sen, että nyt tarvitsee sitä palautumista ja ennen kaikkea palauttavaa toimintaa. Johonkin tasoon asti omasta itsestään huolehtiminen lisää myös työhyvinvointia, mutta tosiaan se varsinainen työhyvinvointi syntyy siinä itse työssään. Itse nostan esimerkiksi vaikka Stephen Hawkingin ALS:ää sairastavan ihmisen, joka teki menestyksekkään uran pyörätuolissa Cambridgen professorina, ja hänelle varmaan niin kuin terveelliset elämäntavat ei välttämättä olleet se ykkösjuttu niin kuin siihen suoritukseen. Me luodaan itse ympärillemme motivaatiota ja työyhteisöt on tässä isossa merkityksessä, eli minä työntekijänä voin omilla toimillani syödä jonkun toisen motivaatiota ja toisaalta voin tukea hänen motivoitumistaan. Ne on hyvin yksinkertaisia asioita, työtoverin kannustaminen, oman motivaationsa näyttäminen ja innostuneisuus. Sen sijaan sitä, mitä työyhteisössä paljon tapahtuu, niin on näiden asioiden kääntöpuolta ja se on sitten taas koko työyhteisön motivaatiota vähentävä seikka. Huono esimies voi kyllä työhyvinvoinnin nakertaa ja tavallaan pirstaloida, mutta loppujen lopuksi esimies ei voi luoda työhyvinvointia. Esimies voi sen sijaan johdon kanssa luoda olosuhteet, jotka motivoivat ja joissa työhyvinvointiin on mahdollista syntyä. Itsensä johtaminen on tavallaan myytti. Puhutaan siitä, että ota itseäsi niskasta kiinni ja hoida itsesi kuntoon, mutta siinä on myös paljon niin kuin totta. Suomessa liian vähän ajatellaan tätä yksilön vastuuta omasta hyvinvoinnista huolehtimisessa. Sinällään itsensä johtaminen työpaikoilla syntyy usein niissä työolosuhteissa. Miten on järjestetty rekrytointi, miten on järjestetty työtehtävät, minkälainen yhteisöllisyys on työpaikoilla. Tällöin itsensä johtaminen syntyy ikään kuin itsestään, eikä sillä lailla, että otetaan itsestään niskasta kiinni ja tehdään asioita toisin.